Riemun vuoden 1491 markkinat avatuiksi! Niitä puhemista puhutaan! Teillä on niin tuore Kantaja istuu, pilkissä lapsoset nälkänsä nyykki, porvarit kun parkoillamme persinsä pyykki, tanssikin herrassa tynnyrinsä kantaa. Me ei anneta periksi! Ei ikinä anneta periksi! Mä Taajärven korttelissa tekisin! No, vastaapa sitä julistusta! Oliko se edes oikein päin? Aika se Pyhän Siivoni. Pyhä Jaakob, se Taitaa on. olla Venuksen tämä. Niin se voi olla Venus myös. Venus laittaa se tähän. Tai jos laittaa nainen tähän, niin tulla taas koskematon. Sitten ei yhtään miestä enää tule. Ja myös mies voi laittaa tänne peppuun. Oudin ja tukkaamasta tänne omat miehet. No, Hän katsoo, että me ollaan kykenemättömiä hoitamaan tämmöisiä asioita. Niin. Tämä lakkokin. Mikä on tosi ihme. Keskustellut joidenkin naisten kanssa ja ne ovat pitäneet kaupungin raatin toimintaa peräti verkkaisena ja saamattomana. Halu sanoa jotain viisasta kääntyy itseään vastaan. Ymmärsitkö? Kyllä. Joo. Tai ainakin olin ymmärtävinä. Niin. Joo, nyökytellään me vain Nyökytellään tässä. kyllä. Ajattelija pystyy kaikkeen, paitsi käytännön elämään. Tästä minun kasvimalla. Ei kuulkaa naatin naattia jäänyt pystyyn. Eihän Ja sitten toinen korva. Mamma on paha. Oi. Antaako toi niilletävää voidetta tai yrttihauteita, mutta mitä sinä sanoit, Britta? Siskoni tuntee ruumiin vammat. Lovi on osunut päähän, ei ole enää mitään tehtävää. Miten siinä ei ole mitään tehtävissä? Minä en tiedä, mitä sinä puhut. Täytyy olla. Kuinka hienoa, että itse valtionhoitajan vaimoinen suvaitsee kunnioittaa läsnäolollaan markkinoitamme. Tervetuloa, tervetuloa! Minulla ei ole mitään oikeutta tähän. Päästäkää! Mulla on mitään oikeuksia tässä on. Tyrmää päästä takas. Ellet sitten meritä päätä saman tien. Vaaditteko kertomaan, mitä tämä merkitsee? Rihti! Mistä pitäen rahvas sanellut, miten asiat toimivat?